Tervetuloa keskustelemaan geenien jännittävästä maailmasta akatemiatutkija ja tutkimusryhmän johtaja Niina Mars, farmakogenetiikan professori ylilääkäri Mikko Niemi ja yliopistolehtori ravitsemusgenetiikan dosentti Tiina Jääskeläinen Helsingin yliopistosta. Geeneillä on tosiaan ihan valtava vaikutus kaikkeen. Siihen, miten meidän elimistö reagoi ravintoaineisiin, siihen, kenellä on alttius sairastua, siihen, miten lääkitys kenellekin toimii. Me puhutaan tänä iltana tämmöisistä isoista tieteen läpimurroista ja kansanterveydestä, mutta ennen kuin me mennään näihin isoihin tasoihin, niin mä haluaisin, että me kaikki miettäisiin tätä asiaa hetki sellaisella tosi henkilökohtaisella tasolla. Ja siksi mä kysyn tähän alkuun nyt 2 kysymystä, joihin mä toivon, että te täällä paikalla olevat vastaatte käsiäänestyksellä. Haluaisitko sinä tehdä geenitestin, jonka avulla saisit tietää, millainen on riskisi sairastua vakavasti? Keskustelijoista haluaisi kaikkia täällä. Aika moni haluaa, ja myönnän kyllä, että itsekin haluaisin. Entäs sitten, jos geenitestin avulla voisi saada tietoa, jonka avulla voisi räätälöidä itselleen parhaan mahdollisen ruokavalion, niin haluaisitko tehdä tällaisen testin? No, tähän on kyllä vielä positiivisempi suhtautuminen kuin täällä, ja kyllä itsellekin. Tosin siinä olisi sitten vähän vaikea perustella enää sitä suklaan ja irtokarkin syöntiä, kun paitsi että sanotaan, että on huono ravitsemussuositusten mukaan, niin tietäisi vielä, että geeninikään eivät siitä tykkää. Tiina Jääskeläinen, sä oot tosiaan yliopiston lehtori Helsingin yliopistossa elintarvike- ja ravitsemustieteiden osastolla, niin mä oon tosiaan oppinut sen, että nämä geenit vaikuttaa siihen esimerkiksi, että kenelle liika kovan rasvan syöminen muuttuu missäkin vaiheessa semmoiseksi vakavaksi terveysongelmaksi, niin voisit sä nyt silleen mahdollisimman yksinkertaisesti selittää, että minkä takia tai miten geenit vaikuttaa siihen, että henkilö A voi mättää sitä kovaa rasvaa paljon pidempään kuin henkilö B ennen kuin siitä tulee vakava sairaus? No kiitos, tämmöinen kevyt aloituskysymys tähän alkuun. No siis se, mikä just ravitsemustieteestä tekee tosi mielenkiintoista, on juurikin nämä yksilölliset vasteet, että jos mä nyt vähän lähestyn tätä kuitenkin laajemmin ennen kuin mä annan sulle yksinkertaisen vastauksen, että jos me tosiaan otetaan ryhmä ihmisiä, ja joilla on vaikka kohonnut huono LDL-kolesteroli, nämä ihmiset olisivat samaa sukupuolta, samaa ikäluokkaa ja painoindeksikin voisi olla suunnilleen sama. Ja me tiedetään kyllä, että se kova rasva siellä ruokavaliossa nimenomaan sitä LDL-kolesterolia nostaa. Ja jos me laitetaan tämä ryhmä nyt sitten sellaiselle ruokavaliolle vaikkapa 2 kuukauden ajaksi, jossa siihen kovaan rasvaan kiinnitetään huomiota ja sitä viedään niin kuin ruokavaliossa alaspäin, ja katsotaan sitten 8 viikon jälkeen, mitä tapahtuu, niin kyllä suurimmalla osalla se käyrä menee alaspäin. Mutta sitten jos me puretaan ne ja katsotaan, että miten kävi kullekin yksilölle, niin siellä voidaan nähdä tosi paljon variaatioita. Joillakin käyrä menee tosi jyrkästi alaspäin, joillakin tapahtuu vaan pieni muutos, yleensä kyllä lasku kaikilla, ja suurimmalla osalla ehkä jotain siltä väliltä. Ja tämä tekee kyllä ravitsemustieteestä tosi mielenkiintoista. No miksi nyt sitten se kova rasva, esimerkiksi näin LDL reagoi eri yksilöillä eri tavalla, niin rasva-aineenvaihdunnan taustalla on valtavasti geenejä, on riskiä lisääviä ja on toisaalta myös suojaavia. Mutta siellä on esimerkiksi yksi sellainen kuin ApoE-geeni, ja siellä jos sattuu kantamaan semmoista E4-muotoa, niin me tiedetään, että ne henkilöt on erityisen herkkiä kovalle rasvalle ja ravinnon kolesterolille. Mutta mikä on hyvä uutinen, tutkittu jo 30 vuotta sitten Suomessa ensimmäisen kerran, nämä henkilöt sitten myös, kun siihen ravinnon rasvan laatuun kiinnitetään huomiota ja lähdetään parantamaan, nämä myös sitten reagoi niin kuin positiivisesti. Puhutaan, että ne on tämmöisiä hyperresponsiivisia, että ravitsemussuositukset toimii heilläkin. Oliko yksinkertainen? Oli tämä tarpeeksi tässä vaiheessa. Voi olla, että me joudutaan vielä pureutumaan enemmän sinne geenitasolle jossain vaiheessa tämän keskustelun aikana, mutta tältä erää kyllä tämä selvensi asiaa. Mutta siirrytään sitten ruokavaliosta sairauksiin. Niina Mars, miten geenien perusteella voi ennakoida sitä, että
kenellä on riski sairastua ja kenellä ei, ja mitkä on ne tyypillisimmät sairaudet, joita jo nyt geenitiedon avulla seulotaan? Joo, eli jos mietitään, että mitä vanhemmilta peritty genomitieto terveydenhuollossa tällä hetkellä on, niin aika usein kysytään suvun sairauksista tai kysytään, että onko vanhemmilla ollut varhaisella iällä tiettyjä sairauksia. Se on hyvin karkea tapa, millä etenkin perusterveydenhuollossa tällä hetkellä kysytään. Sitten meillä on myös geenitestejä käytössä erityisesti erikoissairaanhoidossa rintasyövän ja laskimoveritulppia ja tällaisten sairauksien osalta, jos on tiettyjä ominaispiirteitä siinä sairastumisessa, esimerkiksi tosi varhaisella iällä sairastunut rintasyöpään. Mutta näissä siis kyse on tämmöisestä isovaikutteisen geenin tutkimuksesta, eli tehdään geenipaneelitutkimus, jossa seulotaan sitten rajattu määrä geenejä, kun taas viimeisten noin 15 vuoden aikana on sekä Suomessa että kansainvälisesti osoitettu, että itse asiassa useimmissa sairauksissa geneettiset taustatekijät on huomattavasti monimuotoisempia kuin että vain yksittäiset geenivariantit vaikuttaisivat sairastumisriskiin. Aika monen meidän illan keskusteluaiheen osalta haluaisin korostaa tämmöistä termiä polygeeninen riskisumma, jossa otetaan tieto läpi genomin ja summataan sitten jokaiselle, että minkälaiset geenimerkit siellä läpi genomin vaikuttaa sairastumisriskiin, eli tavallaan huomattavasti kattavampi genomitieto. Eli voisiko sanoa, että tämä polygeeninen riskisumma tarkoittaa niin kuin jotenkin suomeksi sitä, että kuinka monta huonoa tsägää oli kerralla? Kyllä. Ja näissä on kyse vähän tämmöistä pienemmistä tsägistä, eli niillä on yksinään tosi pieni vaikutus sairastumisriskiin, mutta sitten kun huomioidaan jopa tuhansia geenimerkkejä, jopa tietyissä tapauksissa miljoonia geenimerkkejä läpi genomin, niin siinä itse asiassa päästäänkin huomattavasti tunnistamaan ihmisiä, joilla on korkeampi riski sairauksiin. Eli tämä on vähän eri asia kuin nämä isovaikutteiset geenivariantit, joita tutkitaan tällä hetkellä, joissa suurin osa niiden kantajista sitten sairastuu, kun taas sitten tämmöinen polygeeninen riskitieto on huomattavasti niin kuin, jokaisella meistä on tietty määrä tämmöisiä geenivirheitä. Jos on käynyt huono tuuri, niin sitten on suuressa riskissä, kun taas joillain on huomattavasti suojaavia geenimerkkejä, niin kuin mainitsit Tiina. Niin kummallisella tavalla, tosi selkeää ja tosi hämmentävää samaan aikaan. Mutta mennään sitten siihen tilanteeseen, missä ihminen on sairastunut. Mikko Niemi, olet tosiaan täällä Helsingin yliopistollisessa sairaalassa, lyhyemmin sanottuna HUSissa ylilääkärinä. Niin miten geenitieto auttaa teitä ihan siinä jokapäiväisessä potilaiden hoitotyössä löytämään ihmisille oikean lääkityksen? No, tämä on hyvä. Me oikeastaan niin kauan aikaa, kun on ollut lääkkeitä, me ollaan tiedetty, että ihmiset reagoi eri tavoin lääkkeisiin. Yleensä suurin osa saa sen odotetun hyödyn. Pieni osa on semmoisia, joilla lääkehoito ei teho ollenkaan, ja sitten vielä pienempi osa yleensä saa sitten haittavaikutuksia tai vakavia haittoja pahimmillaan lääkehoidosta. Ja oikeastaan ihan yhtä kauan, kun meillä on ollut lääkkeet, me ollaan tiedetty, että siinä on perinnöllisiä eroja meidän välillä siinä lääkevasteessa. Että osittain meidän perimä selittää sitä, minkä takia jotkut saa haittavaikutuksia ja joillakin lääke sitten teho oikein hyvin. No, me ollaan HUSissa ja Suomessa ylipäänsä semmoinen 20 vuotta tehty tämmöisiä lääkehoitoja ohjaavia geenitestejä, ja niiden määrä on tässä, tai tehtyjen testien määrä on kasvanut huikeasti tässä oikeastaan ehkä viimeisen 5 vuoden aikana, ja nykypäivänä meillä on ihan rutiinia esimerkiksi monien syöpien hoidossa, rintasyövän hoidossa, suolistosyöpien hoidossa, kun käytetään tämmöisiä tiettyjä solunsalpaajalääkkeitä, niin jotka on sitten, tiedätte varmasti, että on aika kovia myrkkyjä nämä solunsalpaajalääkkeet, että ne tappaa meidän normaalejakin soluja, ei vaan niitä syöpäsoluja, ja niihin liittyy sitten vakavia haittoja pienelle osalle potilaista. Ja nyt tosiaan yhden tämmöisen solunsalpaajalääkeryhmän suhteen on jo 4-5 vuotta ollut ihan rutiini, että jokaiselta testataan tämän solunsalpaajalääkeryhmän vakaville, henkeä uhkaaville, jopa kuolemaan johtaville haitoille altistava geenimuutos, ja sitten
jos löytyy se muutos, niin valitaan pienempi annos lääkettä tai jossain tilanteessa sitten vaihtoehtoinen lääke. Se on siis ihan rutiini. Eli onko tilanne tavallaan se, että ilman sitä geenitestiä pitäisi ikään kuin antaa potilaalle lääkitys sillä pelolla, että hän saattaa kuolla siihen lääkkeeseen, mutta nyt se ikään kuin pystytään poissulkemaan, että näin ei ikään kuin voi käydä sen tiedon nyt me pystytään pienentämään sitä riskiä huomattavasti. Ja nämä samat lääkkeet oli meillä itse asiassa aikaisemminkin käytössä ja me nähtiinkin HUSissakin tämmöisiä hyvin vakavia kuolemaan johtavia haittoja näistä lääkkeistä vuosittain. Ja sen jälkeen kun geenitesti on otettu käyttöön, niin nämä on muuttunut erittäin harvinaisiksi nämä hyvin vakavat muodot tämän lääkkeen kohdalla. Sitten meillä on monia muita sairauksia. Meillä on masennuksen hoidossa. Me tiedetään, että jos lääkehoito valitaan geenitestin avulla, niin päästään tämmöiseen remissioon, eli oireettomaan tilaan 40% todennäköisemmin. Ja se on itse asiassa johtanut muutokseen meidän tämmöisessä käypähoitosuosituksessa masennuksen hoidossa. Että meillä on tiettyjä tilanteita, missä suositellaan kansallisesti tekemään geenitesti masennuksen hoidossa ja näin edespäin. Sitten on koko joukko monia muita lääkkeitä, mihin me käytetään ihan rutiininomaisesti geenitestiä. Ja tässähän tietenkin, kun puhutaan syöpähoidosta tai masennuksen hoidosta, niin kyse on reseptilääkkeistä, jotka määrää lääkäri, ja on selkeää, että se geenitesti tehdään myös sit siellä sairaanhoidon piirissä. Mutta ravitsemus on erilainen asia. Ne on niitä päätöksiä, mitä me kaikki tehdään tuolla ruokakaupassa ja lounaslinjastoilla joka päivä. Ja tätäpä varten on nähneet erilaiset firmat markkinaraon. Tuolla netissä on paljon erilaisia toimijoita, jotka markkinoi suoraan kuluttajille, että teet tämä meidän geenitesti ja sitten me autetaan sua räätälöimään tämmöinen itselle sopiva ruokavalio. Niin Tiina Jääskeläinen, mitä ajattelet näistä suoraan kuluttajille markkinoiduista testeistä? Joo, nyt on tosiaan niin kuin hyvä erottaa, niin kuin, että meillä on tosiaan valtavat, internet on pullollaan geenitestejä, joista me voidaan tänä päivänä valita, ja siellä muun muassa tosiaan tätä ravitsemusta testataan siis valtavasti kaikkia muitakin ominaisuuksia, mitkä on kyllä osittain aika mielenkiintoisiakin, on onnellisuutta ja motivaatiota ja silmien väriä. Sitäkin mä aina mietin, että eikö se nyt peiliin katsomalla selviä se, mutta ravitsemukseen mennäkseni näiden kuluttajageenitestien suhteen, niin mä haluan nyt tässä näitä pointteja, kun nykyään sanotaan, niin nyt ihan yksi tärkein pointti on, minkä mä haluan nyt tässä sanoa, kun Mikko puhuu niistä farmakogeneettisistä testeistä, mitä tehdään terveydenhuollossa, Niina varmaan puhuu tutkimushankkeesta kohta vähän lisää, niin siinä on niin kuin hyvä tietää, että silloin me voidaan olla varmoja siitä geenitestin laadusta. Siellä taustalla on valtava asiantuntijuus ja tieteellinen näyttö. Tiedetään, mitä geenejä tulee testata ja kuinka paljon vaikkapa jotain variantteja riskisumman muuttujaan sisällyttää. Ja nyt sitten näissä kuluttajille tarjottavissa testeissä tilanne voi olla sellainen, että esimerkiksi aika usein, mihin mä oon törmännyt, on vaikka lihavuutta määrittävä kuluttajageenitesti. Ja nyt me tiedetään tänä päivänä, että riippuen nyt vähän, miten lihavuutta sit halutaan määrittää, onko se rasvakudos, vyötäröympärys vai BMI, mutta ainakin satoja, ellei jopa muutama 1000 geenivarianttia tulisi sisällyttää silloin, kun arvioidaan tällaista yleistä lihavuutta. Kun taas näissä kuluttajageenitesteissä voi olla tilanne, että siellä tämä riskinarvio yksilölle tehdään yhden variantin perusteella. Toki voi olla, että on vähän kattavimpiakin, mutta mä en ole kyllä nähnyt ihan niin kuin se tulisi niin kuin tällä hetkellä oikeaoppisesti tehdä. Et se on mun mielestä vähän harhaanjohtavaakin niitä markkinoida sitten sillä tavalla. Ravitsemuksen suhteen tilanne on kyllä vielä se, että me tarvitaan tällä hetkellä lisää tutkimusta. Ravitsemus on mä aina vähän kadehdin näitä farmakogeneetikkoja, kun niillä on se lääkeaine tai kaksi siellä ja ne pystyy niitä vasteita sitten suhteessa genomiin tutkimaan, mutta kun me kuitenkin syödään ruokaa ja siellä on niin paljon erilaisia interaktioita sitten eri geenien kanssa, että se on tosi vaikea tutkia. Ja tällä hetkellä meillä on vielä se tilanne, että valitettavasti niin kuin kuluttajageenitestin perusteella mä sanoisin, että me emme voi räätälöidä meidän ruokavaliota. Totta kai siellä on näitä yksittäisiä, mihin mä viittasin esimerkiksi se ApoE. Silloin me tiedetään, että kovan rasvan rajoittaminen esimerkiksi on hyödyllistä tällaiselle yksilölle, mutta ravitsemuksen tutkiminen on tosi hankalaa ja me tarvitaan lisää tutkimusta. Ehkä puhutaan kohta lisää minkä tyyppistä tutkimusta.
Eli se tavallaan on vähän niin, että kovan rasvan välttäminen on varmaan järkevää meille kaikille riippumatta siitä, mikä se geeni on, että sinänsä semmoista aidosti relevanttia tietoa, joka vaikka selvittäisi, että joku sinänsä terveellinen ruoka-aine ei juuri minulle nyt sovi. Tai olisi jotenkin haitallista, niin ei ole sellaisia geenitestejä kuluttajille vielä, ainakaan niin kuin asiallisia sellaisia olemassa minun tietääkseni. Tämä on kyllä hyvä, että näin sanot, koska jos lukee niiden firmojen mainosmateriaaleja, niin saa pikkasen erilaisen fiiliksen. Mutta tosiaan tässä tuli jo esiin tämä, että geenien avulla tai geenitiedon avulla tehdään myös tämmöisiä valtavia tutkimushankkeita. Yksi niistä on nimeltään FinnGen. Niina, mistä siinä on kysymys? Joo, eli FinnGen on tutkimushanke, jossa yhdistetään genomitietoa näihin meidän Suomen kattaviin terveysrekistereihin. Ja FinnGen on ollut käynnissä jo nyt reilu 6 vuotta, eli varsin pitkän aikaa ja yli 500,000 suomalaista on mukana tässä FinnGen tutkimushankkeessa. Iso osa on rekrytoitu biopankkien kautta. Ja FinnGenin keskeinen tavoite on auttaa meitä tunnistamaan geenimuotoja, jotka sitten vaikuttaa sairastumisriskiin, sairautta lisäävästi tai toisaalta myös sairauksilta suojaavasti. Se on yksi keskeinen FinnGenin tavoitteista. Ja mun oma tutkimus FinnGenin osalta on keskittynyt erityisesti siihen, että pystyttäisiin kokonaisvaltaisemmin käyttämään tätä genomitietoa ennustamaan just näitä sairastumisriskejä kansansairauksissa, muun muassa rintasyövässä ja sydän-verisuonisairauksissa. Miten omassa työssäsi hyödynnät tätä FinnGenin aineistoa? Joo, eli esimerkkinä rintasyövässä, niin meillä on useita tutkimuksia ollut siitä, että miten tätä niin sanottua polygeenistä riskitietoa voitaisiin hyödyntää esimerkiksi yksilöimään rintasyövän seulontaa, jotta pystyttäisiin varhemmin tunnistamaan henkilöt, joita kannattaisi ehkä seuloa nykyistä varhemmin. Että Suomessahan rintasyöpää seulotaan 50 ikävuodesta alkaen joka toinen vuosi, eli ihan koko väestö kutsutaan seulontoihin, mutta että huomattava moni saattaa sairastua jopa ennen sitä 50 vuotta ja meidän tutkimukset ovat osoittaneet sen, että rintasyövän osalta niin tosiaan korkean riski ihmisiä kannattaisi ottaa varhemmin seulontaa ja ehkä se yksilöllistää myös sitä seulontaväliä, että tämän tyyppisiä esimerkkejä pystytään sitten FinnGenin avulla selvittämään. Tämä kuulostaa siltä, että tämä voi vähän valtaviakin tämmöisiä niin kansanterveydellistä merkitystä sille, jos saadaan syövät esimerkiksi seulottua ajoissa ja sitten annettua hoitoa mahdollisimman ajoissa. Kyllä, just varhainen tunnistaminen on aina tehokkaampaa. Just näin. Ja mä haluan nyt korostaa, että mä en ole lääkäri, vaan mä oon toimittaja ja mun ammatissa niin tavoite on saada sellaiset vaikeasti ymmärrettävät isot asiakokonaisuudet selkeään yksinkertaiseen muotoon. Ja sä, Mikko, mainitsit tuossa jo aikaisemmin masennuslääkkeet ja sen, että masennuslääke voidaan valita oikein potilaalle sopivalla tavalla silloin, jos tiedetään, että minkälainen hänen geeniperimensä on. Niin mä kysyn nyt sulta tälleen niin kuin tämmöisen hyvin yksinkertaistetun kysymyksen, että pystyisit sä mulle selittämään sen, että mikä niissä 2 ihmisen geeneissä ihan niin kuin käytännön tasolla, jos mennään sinne niin kuin katsoisimme mikroskoopilla ihmisen sisään, niin on erilaista ja mikä se sitten niin kuin ratkaisee sen, että toiselle se masennuslääke toimii niin, että masennuksen oireet katoavat lähes kokonaan ja sitten taas toiselle se lääke ei tehoaisi ollenkaan. Mä toivon, että mä pystyn yksinkertaisesti selittämään. Tämä on mun mielestä tämä on ainakin ihan yksinkertainen asia. Mutta hyvä. Siinä on masennuslääkkeiden kohdalla nimenomaan, niin siinä on kyse näiden lääkkeiden aineenvaihdunnasta. Eli siitä, miten nopeasti elimistö poistaa sitten nämä lääkkeet. Kun me otetaan lääke vaikkapa suun kautta, se imeytyy sieltä ja samalla kun se imeytyy, meillä verenkierrossa lääkkeen määrä kasvaa ja koko aika elimistö itse asiassa lähtee poistamaan sitä lääkettä myöskin. Ja juuri itse asiassa se liittyy näihin niin kuin poistamisnopeuteen, eli meillä on tietyt entsyymit meidän maksassa, jotka poistaa tiettyjä lääkkeitä ja nyt tiettyjen masennuslääkkeiden kohdalla meillä on just semmoisia entsyymeitä, missä meillä on isoja perinnöllisiä eroja, että meillä saattaa olla ihmisiä, muutama prosentti suomalaista, joilla kyseistä entsyymiä ei ole ollenkaan esimerkiksi, tai muutama prosentti, joilla kyseinen entsyymi toimii perinnöllisesti moninkertaisesti nopeammin kuin tavallisesti. Ja tämä entsyymien nopeus sitten, joka on siis perinnöllisesti määräytynyt, niin se johtaa sitten erilaisiin
pitoisuuksiin tai määriin tätä lääkettä elimistössä. Ja yleensä se on semmoinen tietty pitoisuusalue, missä se teho tulee. Eli meillä täytyy olla tarpeeksi iso määrä, iso pitoisuus lääkettä elimistössä, että se tehoaa, mutta se ei saa olla liian suuri, ettei tule haittoja. Ja tähän se vaikuttaa, että osalla tosiaan, joilta vaikka puuttuu entsyymi kokonaan, niin he saa tavallisesta masennuslääkeannoksesta huomattavasti isomman määrän lääkettä elimistöön ja sitten on alttiita haittavaikutuksille ja se johtaa sitten siihen, että joudutaan etsimään uutta lääkettä ja siinä kestää pitkään. Ja osalla sitten taas, jotka on tämmöisiä erittäin nopeita poistamaan lääkettä, niin heillä lääkkeen määrä jää liian pieneksi ja sitten teho jää sen takia puutteelliseksi. Nämä on tosiaan aina sillä lailla lääkekohtaisia, että se on yhdellä lääkkeellä se on tietty geeni, tietty entsyymi, toisella masennuslääkkeellä se on toinen entsyymi ja toinen geeni. Tietysti itse asiassa nämä mekanismit on siinä mielessä jänskin, että monella lääkkeellä se saattaa olla sama entsyymi, mitä kautta ne menee, mutta että ei suinkaan niin, että kaikki masennuslääkkeet menisivät samaa entsyymiä pitkin. Ja juuri itse asiassa tämä, että ne lääkkeet eroaa siinä, mitä entsyymiä pitkin ne poistuu elimistöstä, niin tuo sen, että me voidaan sitten sen geenitiedon perusteella valita mahdollisimman hyvä lääke. Et kun me tiedetään, että okei, tämä entsyymi puuttuu, tämä lääke on huono valinta, mutta tämä toinen onkin hyvä valinta, kun se ei poistu sen entsyymin kautta. Siis tämä oli todella selkeää. Mutta nämä entsyymit on nimenomaan sit sellaisia, että ne tulee siinä niinku syntymässä. Saat tietynlaisen geeniperimän ja sitten sen mukaan ne entsyymit määräytyy. Se ei sille ole suhteessa siihen, että mitä olet elämässäsi tehnyt. No eihän tämä tietenkään näin yksinkertaista ole, että siellä on pelkkä perimä, että se perimä luo sen taustan sinne. Eli sitten meillä on itse asiassa juuri näihin entsyymeihin liittyy paljon tämmöisiä lääkkeiden yhteisvaikutuksia, ja ne on tosi tärkeitä sitten myös huomioida. Mutta että esimerkiksi ihminen, jolta puuttuu tämmöinen entsyymi perinnöllisesti, niin se ei kyllä enää tule sinne takaisin mitenkään mistään muusta syystä, että se me tiedetään, että se on semmoinen pysyvä ominaisuus, mutta ne, joilla sitä entsyymiä on, niin se aktiivisuus voi vaihdella sitten muista lääkkeistä tai muista tekijöistä johtuen, jota me pyritään sitten myös huomioimaan. Ja niin epäreilu mä en ole, että eka mä pyydän sua yksinkertaistamaan ja sitten mä kritisoisin sua yksinkertaistamisesta. Se ei kuulu toimintatapoihin. Mutta pystyykö Tiina antamaan jonkun tämmöisen vastaavan niin kuin tavallaan yksinkertaistuksen ravitsemustieteen puolelta, että tämä on tavallaan kuitenkin selvää, että entsyymit vaikuttaa aineenvaihduntaan ja aineenvaihdunta vaikuttaa siihen lääkkeeseen ja tämmöisellä niin kuin, ikään kuin jos samaistuu nyt tässä siihen potilaan näkökulmaan tai ravitsemustaan muuttavan ihmisen näkökulmaan, ja tämä on ihan tarpeeksi yksinkertainen siinä mielessä, niin tulisiko sinulle mieleen joku vastaava? No näistä entsyymeistä jatkaakseni, niin sellainen sanahirviö kuin metyleeni tetrahydrofolaattireduktaasi, Mikko, muistatko? Joo. Niin siellä sanoiko vielä kerran? Mikä metyleeni tetrahydrofolaattireduktaasi. Toivottavasti sanoin samalla tavalla 2 kertaa. Joo, en yritä toistaa perässä, yleensä on ihan hyvä näissä, mutta se on esimerkiksi niinku folaattiaineenvaihdunnassa kriittinen entsyymi, ja siellä on myös tunnistettu sellaista geneettistä variaatiota, jossa nähdään, että se entsyymiaktiivisuus on riskimuodon kantajilla, on niin kuin madaltunut itse asiassa aika paljonkin. Ja silloin niin kuin tiedetään, että ehkä näillä henkilöillä voisi olla hyötyä niin kuin isommasta folaatin saannista. Esimerkiksi on nähnyt keskustelua käytävä, että olisiko vaikka raskautta suunnitteleville, voisiko olla foolihapposupplementaatio suurempi ja näin poispäin. Että kyllä siellä niin kuin ravitsemuksen puolellakin tiedetään näitä tiettyjä mekanismeja sitten. Ja jotain tämmöisiä tutkimuksia myös on tehty. Siellä on niin kuin semmoisena koentsyyminä on B2-vitamiini, ja siihen liittyen on nähnyt tällaisia ravitsemusinterventioita tehtävän. Mutta entsyymipuolella sielläkin esimerkiksi, en tiedä oliko se nyt, nimi ei ainakaan ollut yksinkertainen. Mutta jos siis tämän geenitiedon perusteella pystyy tekemään fiksumpia ravitsemusvalintoja ja voi seuloa vakavia sairauksia ja pitää huolen siitä, että saisi oikeat lääkkeet oikeaan aikaan, niin kyllä mulle herää se kysymys, että eikö meille kaikille kannattaisi tyyliin niin kuin synnytyslaitoksella tehdä geenitesti, koska ne geenithän ei mihinkään elämän aikana muutu, liittää se omakantaan tai johonkin muuhun vastaavaan palveluun. Ja sitten sen jälkeen ruveta vaan niin kuin sieltä, ikään kuin aina kun tehdään jotain lääketieteellistä, niin katsomaan, että mitä siellä geeneistä löytyy. Niina, miltä tämmöinen idea kuulostaisi? No se kuulostaa hyvältä tietenkin niissä sairauksissa, missä meillä on riittävästi tutkimustietoa, että siitä
siitä on hyötyä ja toisaalta myös on tehty kustannusvaikuttavuusanalyysit ja muut tällaiset täytyy aina pitää mielessä, mutta että Suomi on digitaalisesti edelläkävijämaa, että teknisesti mä en näkisi siinä ongelmaa, mutta että tosiaan oleellista on varhainen sairauksien tunnistaminen ja riskissä olevien tunnistaminen, niin tietenkin mitä varhemmin se tieto on saatavissa, sitä hyödyllisempää se on. Ja tosiaan kansansairauksien ennaltaehkäisy ja seulonta tapahtuu pääosin perusterveydenhuollossa, joten se täytyy saada sinne mahdollisimman helppoon muotoon sekä lääkäreiden että muiden terveydenhuollon henkilöiden käytettäväksi. Et mä näkisin, että se voisi olla tulevaisuudessa ihan labratesti muiden joukossa niin sanotusti. Kiinnostavaa. Toki tässä herää muutamia semmoisia ehkä taloudellisia ja eettisiä kysymyksiä, niin mitäs HUSissa ylilääkärinä pitäisi pohtia ennen kuin voisi ruveta laittamaan koko hyvinvointialueelle pakolliset geenitestit synnärille? Mä luulen, että mä puhun mieluummin professorihattu päässä tässä, enkä HUSin virkamiehenä. Ei vaan vakavissaan kysyn, eittämättä olisi niin kuin terveyshyötyjä, jos meillä olisi tämmöistä geenitietoa käytössä niiden tautien osalta, niiden lääkitysten osalta, mihin me tiedetään, että sillä on vaikutusta. Se sitten, jos me oikeasti aletaan niin kuin miettiä tavallaan vastasyntyneiden tai lasten testaamista, niin siinä on sitten omat ihan eettiset asiat, mitkä pitää oikeasti aika laajasti keskustella ennen kuin me semmoiseen lähdetään. Että lähdetään ihan vaan siitä, että jos me ajatellaan, että tämmöinen testaus pitäisi olla vapaaehtoista ja perustuu niin kuin omaan tahtoon, niin vastasyntyneillä ei ole sitä mahdollisuutta sitten itse vaikuttaa siihen, että haluuko, että tehdään tämmöinen testi. Mutta mä luulen, että siinä on potentiaalia niin kuin tulevaisuudessa, että siitä olisi aika isot terveyshyödyt nähtävissä ja kustannuksetkin olisi varmaan kohtuullisia, että siinä on mahdollista, mutta se edellyttää tämmöisen laajan eettisen keskustelun pohdinnan ja sitten me yhdessä tullaan johtopäätöksiin, että mitä me tehdään, että halutaanko me tämmöistä vai tehdäänkö sitten mahdollisesti vanhemmalla iällä täysikäisenä sitten vai miten. Ja toki siinäkin on monenlaisia ratkaisuja, että testi voidaan tehdä, mutta tieto on sitten vasta käytettävissä, kun se on välttämätöntä tai näin edespäin, että tämmöisiä asioita siinä voidaan pohtia. Toinen kysymys on sitten kyllä se kustannukset, että me ollaan törmätty tässä niin kuin lääkehoitoasiassakin ihan siihen, että me tehdään tosiaan enenemässä määrin testejä ja tiedetään, että mahdollisesti, siis meillä HUSinkin potilaista 40-50% käyttää semmoisia lääkkeitä, mihin näillä geeneillä joku vaikutus on. Se vaikutus ei useinkaan ole niin iso, että meillä olisi perusteita tavallaan testata sen takia, mutta että eikä me tämän nykypäivänä vielä näiden kaikkien lääkkeiden takia testata, että me testataan niiden lääkkeiden takia, joissa se vaikutus on iso, että me testataan ehkä prosentilta HUSin potilaista, mutta että ei vielä 40% se olisi kustannuksena niin valtava, että meidän täytyisi oikeasti todella tietää, mitkä ne kustannusvaikutukset sillä on. Niin paljon se maksaa yksi semmoinen niin kuin relevantti geenitesti? Joo, ihan tarkkaa hintaa en pysty sanomaan, mutta se on semmoinen 100–200 euron välissä, mitä nämä maksaa, että ei se ilmasta ole, mutta silloin kun sille on hyvä tavallaan syy tehdä testi, niin siinä itse asiassa useimmissa tilanteissa me tiedetään, että sillä säästetään rahaa. Että tämä syöpätauti-esimerkki, minkä mä kerroin, niin me säästetään rahaa masennuksen hoidossakin, kun se tehdään ei ihan ensimmäistä lääkettä valittaessa, mutta vähän myöhemmin niin me tiedetään, että siitä on myös rahallista hyötyä, että tämmöisessä tilanteessa ei ole niin kuin säästää meiltä rahaa. Mä annan aivan pian Tiinalle puheenvuoron, mutta yksi semmoinen lisäkysymys, mikä haluan vielä kysyä, toivon tähän kyllä tiivistä vastausta, on se, että jos mä taas itseni ajattelen sinne potilaaksi, niin minähän ajattelen, että niin vähäistä terveyshaittaa minulle ei voisi olla, etteikö sitä olisi syytä testata. Niin mikä tavallaan sitten on, niin kun katsoo tätä niin julkisen terveydenhoidon ja erikoissairaanhoidon näkökulmasta, niin mikä on niin riittävän nihkeä terveysongelma, että kannattaa laittaa 100–200 euroa siihen testiin?
Ei sitä pysty ihan noin laskemaan, että meillä on mahdollisuus, puhutaan kansainvälisesti tämmöisistä laatupainotetuista elinvuosista ja tämmöisistä, millä voidaan laskea hintoja ja näin. Ei näille ole sillä lailla laskettu, mutta näissä se on semmoinen, että me tiedetään joidenkin lääkkeiden kohdalla, että lääkkeen pitoisuudet tosiaan riippuu voimakkaasti vaikka geeneistä ja me tiedetään, että sen lääkkeen vaikkapa nyt lievät haitat sitten lisääntyy, jos pitoisuudet nousee. Mutta sitä ei ole toisaalta osoitettu, että se geeni vaikkapa aiheuttaa niitä haittoja. Ja että se näyttökään ei ole meillä hirveän varmaa, eikä meillä ole sitten näyttöä, että jos me tehdään geenitesti ja valitaan lääkitys sen perusteella, niin potilas hyötyy siitä. Että ne on hirveän monisyisiä ja siinä punnitaan niin kuin sen hoidon tärkeyttä, mahdollisten vakavien haittojen tärkeyttä ja tämän tyyppisiä hyvin monia asioita. No, mutta palataan tähän peruskysymykseen. Tiina, mitä ajattelet siitä, että kannattaisiko koko väestö joko vauvana tai vaikka täysi-ikäisyyden kynnyksellä geenitestata sen takia, että se tieto auttaisi sitten ihmisten terveenä pysymisessä? No joo, mä haluan nyt kommentoida tähän kansansairauksien osalta sitä, kun mä aikaisemmin sanoin, että me tarvitaan vielä lisää tutkimusta, niin me tarvitaan nyt ennen kaikkea sen tyyppistä tutkimusta, että jos me ajatellaan niitä suuren riskin ihmisiä, vaikkapa sitten tyypin 2-diabeteksen suhteen, niin me tarvitaan nyt sitten tutkimusta, missä me tutkitaan näitä suuren riskin henkilöitä ja katsotaan, minkälaiset interventiot ja elintapamuutokset heille toimii. Olen valmis laittamaan rahani likoon sen puolesta, että heille toimii ne samat muutokset, mitkä esimerkiksi suomalaisessa diabeteksen ehkäisytutkimuksessa nähtiin tehokkaaksi. Mutta se täytyy todentaa, ja tämän tyyppisiä interventioita on tälläkin hetkellä Suomessa jo menossa, missä testataan, että toimiiko interventiot suuren riskin ryhmille. No, jos meillä tällainen tieto olisi sit saatavilla, niin me tarvitaan myös tietää, että missä vaiheessa sitten olisi tärkeää heidän elintapoihin vaikuttaa. Ja toisaalta mä näen, että on tosi tärkeää myös selvittää sitä, että miten ihmiset suhtautuu siihen tietoon ja motivoiko se heitä elintapamuutotoksiin. Onko tästä jotain tutkimusnäyttöä, että onko se niin, että jos sä tiedät, että tämä kovarasma on sulle poikkeuksellisen epäsopivaa, niin sitten sä jotenkin muokkaisit sitä omaa käyttäytymistä? On tutkimuksia ja näyttö on vähän ristiriitaista. Että joissakin tutkimuksissa näyttää siltä, että geneettinen informaatio motivoi. Mitä mä itse hain, niin mä hain vähän semmoista pitkäaikaisempaa näyttöä, että jos tutkitaan 2 kuukauden ajan, niin se kyllä voi olla vähän eri sit kuin vaikka 2 vuoden ajalta se tieto. Mutta esimerkiksi mä aika usein kerron esimerkkinä sellaisesta Food for Me-tutkimuksesta, joka toteutettiin useammassa maassa, ja ihmisille annettiin eri ihmisille annettiin vähän erilaista tietoa. Toisille vaan sanottiin, että jatkapa elämääsi niin kuin ennenkin, ja sitten yksi ryhmä sai personoitua ravitsemusneuvontaa pohjautuen siihen, mitä he nyt syövät. Yksi ryhmä sitten taas sai personoitua neuvontaa pohjautuen heidän laboratorioarvoihinsa, tämmöisiä aika niin kuin konventionaalisia määrityksiä. Ja sitten oli vielä yksi ryhmä, siinä saattoi olla joku muukin, mutta nyt en ihan tarkasti muista enää, mutta sitten oli tämä geneettisen informaation saava ryhmä. Ja lopputulos oli se, että nämä kaikki teki yhtä tehokkaasti muutoksia. Eli se personointi toimi, tuli se sitten niin kuin miltä sektorilta tahansa. Mutta tämän motivaation suhteen tarvitaan sitten kyllä vielä niin kuin enemmän näyttöä. Mutta musta se on tosi mielenkiintoista miettiä sitä just, että missä vaiheessa sitten tämä tieto tulisi sitten niin kuin ihmisille sitten saataville. Musta tämä pointti just, että jokaisessa sairauksessa tulee tehdä ihan omat tutkimukset sekä ihan sen vaikuttavuudesta sairauteen, kustannusvaikuttavuudesta, ihmisten asenteista siihen genomitietoon just siinä sairaudessa ja muuta. Et meillä on esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksien osalta meillä on tämmöistä gene risk-tutkimuksesta 2 vuoden seurannan jälkeen, kun heille oli tuotu tämä geneettinen riskitieto ohelle tai muiden sydän- ja verisuonisairauksiin vaikuttavien riskitietojen ohelle, niin itse asiassa siinä ihmiset suhtautuivat tosi pragmaattisesti tähän geenitietoon, että se nähtiin osana muuta terveystietoa, eli ihan samalla lailla kuin korkea kolesteroli tai korkea verenpaine, niin ihmiset tosiaan näki sen yhtenä muiden joukossa, eli sitä ei nähty tavallaan minään vaarallisena tai semmoisena
erityisen huolestuttavana. Ja muistanko oikein, että siinä myös ihmiset teki sitten niin kuin elintapamuutoksia, tupakointia vähennettiin ja tämän tyyppisiä muutoksia nähtiin? Joo, me nähtiin erityisesti nämä suuren riskin henkilöt, niin lopetti hieman useammin tupakoinnin, nähtiin pikkusen enemmän painonpudotusta ja muita tämmöisiä terveysmuutoksia sit siltä osin. Ja rintasyövän suhteen meillä on myös käynnissä tällainen tutkimus, jossa selvitetään vastaavia asioita. Niin onko tupakointi yksi sellainen asia, että ikään kuin geenitiedon perusteella voitaisiin sanoa, että kenelle se aiheuttaa todennäköisemmin niitä kaikkia haittoja, mistä varmasti kaikki olemme hyvin tietoisia? No, mä en ole tupakoinnin suhteen asiantuntija. Ymmärtääkseni nikotiinin suhteen on joitain aspekteja. Sä ehkä niistä osaat sanoa, mutta tai jos mietitään yleisesti, niin kuten Tiina mainitsi, niin kolesteroliin ja verenpaineeseen voi vaikuttaa, tai geenit vaikuttaa, jolloin jos mietitään tulevaisuuden terveydenhuoltoa, niin ehkä me pystyttäisiin jatkossa sanomaan henkilölle, että sun osalta verenpaine on keskeinen riskitekijä sydän-verisuonisairauksien suhteen ja sun osalta kolesteroli on erityisen keskeinen, jolloin pystyttäisiin puuttumaan niihin tiettyihin tavallaan keskeisiin riskitekijöihin, jotka sitten vaikuttaa loppujen lopuksi sairastumiseen. Pakko kommentoida tähän, että jos terveydenhuollosta tulee se geneettinen riskinarvio ja potilas saa tämän tietää, niin sitten mistä se tuki tulee niihin elintapamuutoksiin. Et nyt kun tätä meidän perusterveydenhuollon keskustelua sen ympärillä niin kun seuraa, niin mä en valitettavasti kyllä usko, että siellä niin kuin ennaltaehkäisyyn ollaan niin kuin valtavasti paukkuja laittamassa. Et se täytyy sitten vielä miettiä erikseen, että eihän mun mielestä sitten niin kuin potilasta voi jättää yksin sen geneettisen tiedon kanssa. Et siihen täytyy tulla se tuki. Toki terveyden edistäminen on koko yhteiskunnan asia ja se on täysin oma keskustelunsa, mutta niin kuin terveyden edistäminen perusterveydenhuollossa se on tosi niin kuin pitkä tie ja siinä täytyy pystyä katsoa yli hallituskauden. Ja mä oon nyt vähän skeptinen sen suhteen, että ollaanko siihen suuntaan niin kuin menossa. Niin ja totta kai niin kun terveydenhuollossa tuntuu usein olevan vähän semmoinen dynamiikka, että sitten kun puhutaan siitä erikoissairaanhoidosta ja on kuoleman vaarasta kysymys, niin sitten ymmärretään, että tähän menee rahaa ja tavallaan kun on nähtävillä se, että jos ei nyt anneta rahaa tähän hoitoon, niin tämä ihminen kuolee. Mutta sitten taas perusterveydenhuollossa, vaikka ne saattaisi olla niin kuin pienempiä tavallaan ne per henkilökäytetyt rahat, niin ajatellaan, että tästä voi säästää, ettei ikään kuin nähdä sitä, että miten ne panostukset siellä. Se pitäisi pystyä näkemään tarpeeksi niin kuin kauas. Että nythän meillä on siis, niin kuin vaikkapa puhutaan esidiabeteksestä henkilöistä, joilla on heikentynyt sokerin sieto. Meillä on ilmeisesti noin 1 miljoona Suomessa tällä hetkellä sellaista henkilöä, jotka hyötyisivät tällaisesta elintapaneuvonnasta. Niin mun mielestä sekään, jos ei nyt toimi, niin ehkä tietenkin jos sitten, niin kuin sanoit sä Niina siitä tavalla, että pystytään niin kuin kohdentamaan paremmin hyvin sille, että tavallaan niin kuin sitä riskiä, niin kuin, tavallaan sitä osumatarkkuutta, niin kuin, että vielä pystyttäisiin siitä seulomaan ne, jotka erityisesti hyötyy, niin silloin taas mä uskon, että ehkä sitten niitä eurojakin saataisiin niin kuin laskettua jotenkin päättäjille niin kuin helpommin. Niin, Mikko, mitä ajattelet tavallaan tästä tämmöisestä aika perustavanlaatuisesta, varsinkin tämmöisessä maassa, missä me niin kuin verorahoilla rahoitamme kaikki yhdessä kaikkien julkista terveydenhuoltoa, niin onko geenitieto semmoinen tavallaan avain, jolla pystyisi jotenkin tekemään vielä fiksumpia ratkaisuja siellä perusterveydenhuollossa niin, että sitten olisi vähemmän potilaita siellä erikoissairaanhoidossa, ei vaan heidän itsensä kannalta, vaan myös siis tämmöisestä kansantaloudellisesta näkökulmasta? No jos mä mietin nyt niin kuin lääkehoidon kannalta, se on mun omaa osaamisaluetta, niin itse asiassa me tiedetään niin kuin geeneistä ja lääkkeistä on valmistui tuossa vuosi sitten tämmöinen Euroopan laajuinen iso tutkimus, missä tehtiin satunnaistettiin potilaat niin, että jos heille oltiin aloittamassa ihan mitä tahansa lääkettä, mihin geeneillä on merkitystä, niin että tehtiin tämmöinen geenitesti, joka katsoi kaikki lääkkeiden kannalta tärkeät geenit, tai sitten ei tehty geenitestiä ja valittiin lääkehoito muuten, ja sitten seurattiin lääkkeiden haittavaikutuksia, niin tällä, että tehtiin geenitesti, niin saatiin 30% lääkkeiden haittavaikutuksia vähemmäksi. Se itse asiassa on kaikkein tehokkaimmaksi osoitettu keino vähentää lääkkeiden haittavaikutuksia, eli kyllä sillä on aika laajaakin potentiaalia nyt niin kuin lääkehoitojen puolella.
vielä jos saan ihan pikkasen jatkaa tästä, niin lääkkeiden haittavaikutukset sillä lailla niin kuin yhteen laskettuna, niin ne on meillä itse asiassa aika tärkeä sairaalahoidon syy. Semmoinen 5-10% kaikista ensiapupoliklinikkakäynneistä johtuu lääkkeiden vakavista haitoista. Ja nyt meillä olisi tämmöinen keino, millä me voidaan näitä lääkehaittoja vähentää osoitetusti. Että kyllä siinä on potentiaalia, mutta että on ihan samaa mieltä, että meillä on hirveän paljon kaikkea muutakin, mitä meidän pitäisi terveydenhuollossa parantaa sairauksien ennaltaehkäisyssä. Ja ihan otan vaikka tämän masennuksen hoidon esimerkkinä, että se ensinnäkin edes tunnistetaan ja aloitetaan se hoito, vaikka ilman geenitestiä, että edes tunnistetaan ja aloitetaan hoito, niin sekin olisi jo tärkeää. Kyllä, valitettavasti ihan niin kuin tänä iltana pystytään näissä geeneissä, niin ihanaa, kun mun olisikin niin mennä siihen suuntaan, että miten me ratkaistaisiin kaikki suomalaisen terveydenhuollon ongelmat tänä iltana. Mutta pysytään tässä vielä hetki tässä kysymyksessä näistä kustannuksista. Mitä ajattelet, kun puhuttiin näistä syöpäseulannoista? Sehän on aika ilmeistä, että se varhainen hoito on myös yhteiskunnalle halvempaa kuin sitten se myöhemmin aloitettu hoito. Mutta isossa kuvassa voisiko geenitieto olla se, mikä myös sitten ratkaisisi näitä valtion terveysmenojen kuriin laittamiseen liittyviä kysymyksiä? Se on laaja kysymys. En tiedä, en osaa ihan tuohon vastata, mutta niin. Erittäin haastava kysymys. Ymmärrän, mutta tavallaan niin, joo. Ja tässä on nyt jo niin monta muuttujaa. Että. Kyllä, ja se mitä oikeastaan halusin tuohon aiempaan, mitä Mikko kuvasi, että on vielä paljon asioita, mitä geenitiedosta, niin kun, että sillä kentällä tapahtuu todella paljon. Ja jos mietitään terveydenhuoltoon viemistä, niin meillähän koko ajan genomitieto kehittyy, saadaan lisää tietoa esimerkiksi FinGen-hankkeen kautta ja muista isoista hankkeista. Eli se, mitä tällä hetkellä vietäisiin terveydenhuoltoon, jos nyt ajatellaan, että oltaisiin siinä pisteessä, että kansansairauksien ennaltaehkäisyyn tuotaisiin genomitietoa, niin jo 5 tai 10 vuoden päästä ollaan siinä tilanteessa, että meillä on vielä huomattavasti kattavampi tieto siitä, että mitä kannattaisi tehdä. Tunnistetaan enemmän geenimerkkejä, jotka vaikuttavat sairauksiin. Meillä kehittyy ne laskennalliset menetelmät, joilla näitä luodaan. Ja se, että miten saataisiin tämmöiset, jos nyt ajatellaan, että jossain keskeisessä tietokannassa, kuten Omakannassa olisi olemassa tämä tieto, niin miten varmistutaan siitä, että se on ajantasaista. Ja juuri se tieto on riittävällä tasolla tutkittua, niin tämä on mun mielestä keskeinen myös tämän kansanterveydellisen hyödyntämisen näkökohdasta. Kyllä, ja onhan tässä myös sellaisia arkisia kysymyksiä, että jos meillä yhtäkkiä olisi koko Suomen kansan geenidata, niin se olisi aika paljon ihan jo siis dataa jossakin säilytettäväksi. Ei mahdu Kelan kellariin. Niin joku oli joskus ehdottanut, että Kelan kellariin tämmöinen. Ja plus, että ihan pikkasen kiinnostaisi tietoturva sitten sen kellarin suhteen, mutta ei mennä datakeskusten sijoitteluratkaisuihin, vaan eettisiin kysymyksiin, koska mikäpä olisi niin mukavaa, kun myös näin ilman lääkärin koulutusta miettiä vähän lääkärin eettisiä kysymyksiä, koska siis tässä geenitiedossahan on tietenkin se, että se on tosi henkilökohtaista, mutta sitten jos yksi henkilö käy geenitestissä, niin siinä kyllä tulee sitten relevanttia tietoa myös lähisukulaisista, omista vanhemmista, lapsista, sisaruksista. Niin jos ajatellaan nyt tällaista tilannetta, että meillä nyt tässä nykyisessä tilanteessa, jossa kaikkea ei testata, niin joku itsensä testaa, niin nythän sillä testin tekijällä on se valta määrittää, että ketkä siihen tietoon pääsevät käsiksi, kertooko hän omille lähisukulaisilleen vaikka siitä tietoa, että myös sinulla saattaa hyvin todennäköisesti olla tämä sama geeni, joka altistaa vakavalle sairaudelle, niin otetaan yleisöltä taas mielipide siihen, että mitä te ajattelette. Käsi ylös, jos ajattelette niin, että meidän pitäisi korostaa tätä lääkärin vastuuta, että lääkärillä pitäisi olla oikeus kertoa sinulle, jos sinun lähisukulaisellasi on joku geeni, joka voisi altistaa sinut sille, että voit sairastua vakavaan sairauteen. Kuinka moni olisi valmis antamaan tämän vallan lääkärille? Kyllä täällä nousee käsiä.
Mulla on myös vähän tämmöinen käsi, että heiluttelen sitä tässä niin kuin naaman edessä ees taas, etten oikein tiedä, että mihin suuntaan laittaisin. Tämä on tosi vaikea kysymys. Lääkärikeskuudessamme myös heilutteli kättä naaman edessä. Mikko, mitä ajatuksia tämä sussa herättää? No, tämä herättää hyvin monenlaisia ajatuksia minussa ja tämä on tosiaan hankala kysymys. Se tavallaan, nykyinen tavalla, mitä mainitsit tässä, että testin teettäjä tai se potilas, jonka tiedosta on kyse, niin hänellä on iso valta siinä, että kertooko hän eteenpäin tai halutaanko näin kerrottava. Se on ihan totta. Ja se tuottaa vaikeuksia sitten siellä tosiaan niin kuin vaikka vakavien riskitekijöiden kantajien tunnistamisessa ja tämmöisessä, että nämä on tosi hankalia kysymyksiä ja tämä on mun mielestä yksi sellainen kysymys, mistä me tarvittaisiin tämmöistä niin kuin julkista tai laajaa eettistä keskustelua, että miten sen kanssa tehdään ja tarvittaisiko me lainsäädäntöä sitten siihen ohjaamaan, että millä tavalla tämmöistä niin kuin tietoa voisi hyödyntää sitten niin kuin tosiaan lähisukulaisten hyödyksi. Niin tavallaan siis totta kai se niin kuin on selkeät perustelut sille ajatukselle, että minun henkilökohtainen terveystietoni on minun henkilökohtainen asiani. Mutta sitten taas jos ajatellaan, että meillä niin kuin hyvinvointivaltio tarjoaa tämän terveydenhuollon ja sen geenitestinkin on tehnyt ja tämän tiedon avulla voitaisiin muiden kansalaisten ikään kuin elämää muuttaa terveemmäksi ja säästää yhteisiä varoja, niin toisaalta, että miksi sen pitäisi sit olla yksilöllä sen vallan? Mutta kyllä se yksilön terveystieto on niin henkilökohtaista tietoa, että kyllä se täytyy olla niin kuin yksilön päätettävissä, mitä hän jakaa omasta terveydestään. Että se tosiaan se tieto helposti sitten kertoo, että jaha, tämä sukulaiseni sairastaa tätä tautia. Ja se on hyvin niin kuin henkilökohtainen ja arkaluontoinen tieto, mutta näin varmaan keinoja löytyy, kun niitä lähdetään. No, mä olin vaan tuohon aikaisempaan kommenttiin, siis paljon näitä eettisiä kysymyksiä, mistä niinku tulee käydä julkista keskustelua, ja tuohon kun Niina mainitsi siitä, että tämä tilanne voi niinku 5-10 vuoden päästä olla jo täysin eri, ja se voi olla, että se on niinku ravitsemuksenkin suhteen jo paljon relevantimpaa, niin mitä me niinku ennen kaikkea tarvitaan on siis terveydenhuoltohenkilöstön koulutus ja myös sitten niinku meidän kansalaisten koulutus, mitä me niinku ehdottomasti tarvitaan, että miten lääkiksessä, nyt valmistuvat lääkärit on varmaan kyllä jo aika hyvin asiasta koulutettuja, onko näin? Kyllä he tuntee ainakin tämän farmakogenetiikan hyvin, että se on, mutta koko aika sitä tarvitaan lisää ja kansalaisten koulutusta ja näin edespäin. Ja geenitesteistä voidaan sitten puhua niin kuin muistakin kuin terveyteen liittyvistä geenitesteistä, vaikka sukututkimuksessa käytettävistä, mitä sitten aika iso osa suomalaisistakin on tehnyt ja jakaa sitten sukulaisuustietojaan siellä palveluissa. Että onhan nekin tietysti vähän arkaluontoisia tietoja, että nämä on monisyisiä kysymyksiä. Niin, se ehkä voi olla, että siihen liittyy myös sellaisiakin niin kuin arkaluontoisia riskejä, mitä ei ehkä vielä aivan tiedostetakaan. Mutta Niina, mitä sinä ajattelet näistä eettisistä kysymyksistä? Pitäisikö sen olla ikään kuin enemmän lääkärin tai terveydenhuoltojärjestelmän rooli kertoa, että kenellä on riski sairastua sukulaisen geenitiedon perusteella? No jos mietitään kansansairauksia, niin tosiaan vastaanotolla kysytään usein, että onko suvussa tiettyjä sairauksia, että sehän on jo käytössä tällä hetkellä. Sanoisin, että meillä ei ihan ole vielä tuohon mitään definitiivistä sanottavaa, eikä mulla täysin vahvaa mielipidettä sen suhteen. Tosiaan itsekin on lääkäri ja potilastyötä erityisesti perusterveydenhuollossa teen, niin kyllä siellä on henkilöitä, joista tämä polygeneinen riskitieto ja muukin geneettinen riskitieto olisi hyödyllistä siltä osin, että jos mietitään vaikka, että ei ole mitään, jos on sairastunut sepelvaltimotautiin nuorella iällä eikä ole suvussa kenelläkään sepelvaltimotautia, ei ole mitään riskitekijöitä koholla, niin näissä henkilöissä erityisesti olisi mielenkiintoista ja myöskin heidän lähisukulaistensa riskin suhteen hyvä tietää, että onko sitten geneettinen syy sille sairastumiselle löydettävissä.
Ja tämä geenitietohan on juuri sellaista, mikä kehittyy just nyt tosi paljon. Meillä testataan enemmän ihmisiä kuin koskaan aikaisemmin. Meillä on tietokantoja, mihin niitä on helpompi varastoida. Samaan aikaan ikään kuin tieto ihmisten geeneistä lisääntyy ja tutkimus menee eteenpäin. Jos katsotaan vähän tulevaisuuteen, niin jos otetaan niinkin pitkä harppaus ehkä kuitenkin eteenpäin kuin 50 vuotta ja katsotaan sitä, että miltä maailma näyttää vuonna 2070, niin jokainen teistä voi katsoa vähän tämän niin kuin oman asiantuntemusalan spesifistä näkökulmasta, niin Tiina, mitä arvioit, minkälaista on ravitsemustieteen tapa hyödyntää geenitietoa 2070-luvulla? No en ole itse enää näkemässä sitä varmaankaan, mutta mun semmoinen ravitsemusterapeuttina unelman vastaanotto, voisiko se olla jo siinä, mutta joka tapauksessa se näyttäisi tältä, että meillä olisi niin kuin asiakkaasta olisi tiedossa geenitiedot ja miten ne suhtautuu ravitsemukseen. Sitten tietenkin tämä ravitsemustieto olisi kattavasti saatavilla ja lisäksi meillä olisi myös sitten tieto tuosta meidän toisesta genomista, mitä me kannetaan meidän suolistossa, mikrobiomista. Meillä olisi silloin valtava rooli nimittäin, miten ne sitten pelaa yhteen, muun muassa näiden meidän geenien tai niin kuin ruoan suhteen muutenkin. Lisäksi me tiedettäisiin sitten vielä jo aika paljon siitä, ja sitten vaikka vähän metabolomiikkaakin voisi siinä vielä olla. Ja nämä kaikki, kun laitetaan samaan myllyyn, mulla on joku hieno tietokanta siinä, ja mistä me saadaan sitten jo aika spesifinen ehkä niin kuin analyysi siitä, mitä kannattaisi syödäkin. Eli aikamoista testipakettia saattaa synnyriltä löytyä vuonna 2070, jos tähän fantasiaan mennään. No entäs sitten, jos katsotaan HUSin näkökulmasta, todennäköisesti Helsingissä on yliopistollinen keskussairaala myös 50 vuoden päästä, niin jos katsot sinne, niin miltä näyttää geenitestaus ja lääkehoidon suhde silloin 2070-luvun HUSissa? No 2070-luvulla se näyttää siltä, että se on ollut jo muutamia kymmeniä vuosia aivan rutiini osa meidän lääkärin työtä, että meillä on, voisin arvioida, että 10 vuodessa tämä yleistyy niin, että meillä on kaikilla käytännössä tiedossa meidän tämmöinen niin kuin lääkegeneettinen passimme ja se on sitten Omakannassa tai mikä se järjestelmä on. Eli se on ihan rutiinia siinä vaiheessa ollut jo pitkään. Se, mitä tällä hetkellä sitten paljon kehitetään ja mitä itsekin omassa ryhmässä pyritään tekemään, on semmoinen, puhutaan tämmöistä virtuaalisista kaksosista, eli semmoisesta, että me rakennetaan tietokonemalli meistä kustakin, ja joka sitten ottaa meidän perimän huomioon, meidän muut yksilötekijät huomioon, sairaudet, muut lääkitykset ja tämmöiset. Ja me simuloidaan itse asiassa sillä kaksosella lääkehoidot, että miten ne vaikuttaa, mikä olisi kaikkein paras vaihtoehto, millä tulee vähiten haittoja, mikä tehoaa parhaiten. Ja mä luulen, että se on todella niin kuin hyvin systemaattista semmoinen lääkevalinta. Se perustuu tämmöisiin hyvin sofistikoituneisiin tietokonemalleihin, joilla me ennustetaan yksilötasolla, miten lääkkeet vaikuttaa. Se, mihin se voi myös johtaa, on se, että nyt meillä on nykypäivänä sellainen muutama tuhat erilaista lääkemolekyyliä käytössä, ja on tässä itse asiassa muutamia vuosia joidenkin lääkeyritysten tutkimusjohtajat puhunut, että voi olla, että meillä tulee semmoinen murros, että meillä on sitten muutaman 10 vuoden päästä ehkä muutama 100 000 eri lääkettä käytössä, joista sitten valitaan räätälöidysti kullekin se paras lääke. Et tässä on aika, voisi sanoa, huikeita mahdollisuuksia, mutta saa nähdä, mikä niistä toteutuu. Mutta toi virtuaalinen kaksonen on kyllä semmoinen, joka on kovaa vauhtia tulossa sieltä lääkehoitoihin. Mä haluan kanssa. Joo, ravitsemusterapeuteille kanssa. Ai että ne virtuaaliset kaksoset, jotka siellä sitten joltain vaikka näkee, että minkälaisia ne erilaiset ruokavaliot olisi, tai miltä kaikki näyttäisi, jos laittaisin tänne kaksoseen. Niin tällaista polttoainetta tässä herää valtava määrä kysymyksiä ja myös eettisiä kysymyksiä. Mutta jos taas ajatellaan tutkimuksen näkökulmasta, niin mitä sä haaveilet? Minkälainen datapankkikokonaisuus ja erilaisia läpimurtoja olisi tapahtunut 2070-luvun tutkijoiden käytettävissä olevaksi? No, jos mietitään tavallaan kahta aspektia, niin ensinnäkin toivottavasti me ymmärrettäisiin genomitietoa entistä paremmin, että edelleenkin on tosi paljon geneettistä variaatiota, josta me ei tiedetä, että miten se vaikuttaa, eli että me ymmärrettäisiin mekanismit, myös
hyvinkin harvinaisten geenivarianttien osalta, joita esiintyy ihan niin kuin muutamilla sadoilla väestössä, että kun maailmassa kertyy tietoja, ymmärretään isojen datojen perusteella paremmin sitten näitä harvinaisiakin. Sitten ihan yleisesti ottaen, että genomitieto olisi läpi koko elinkaaren käytettävissä, eli sairastumisriskin ennustamiseen, mutta myöskin jos on sairastunut johonkin sairauteen, niin pystyttäisiin käyttämään genomitietoa ennustamaan, että kuka on riskissä saada vakavamman tautimuodon, tai jos on vaikka sairastunut syöpä, että kenellä on todennäköisempää, että se syöpä palaa. Eli tämmöistä niin kuin, parempaa ennustamista myös ihan sairastuneissakin. Jos äsken kysyin tai kannustin meitä kaikkia yhdessä pohtimaan tällaista hyvin vaativaa, spesifiä eettistä kysymystä, niin nyt kysyn tällaisen ihan oikean kyllä kysymyksen, johon voi sitten vastata niin rehellisesti kuin kukin haluaa. Pyydän teitä vielä viittaamaan ja kertomaan, että kuinka monelle on nyt tämän keskustelun aikana tullut mieleen semmoinen fiilis, että Kyllä, olisin aika valmis ihan käyttämään rahaa siihen, että saisin sen oman henkilökohtaisen geenikarttani näkymään, että kyllä tämä sen verran alkaa kiinnostamaan, että mitä sieltä omista geeneistä löytyy. No ei tämä nyt kaikki viittaa, mutta sanoisinko, että reilusti yli puolet. Tämä on aina vähän vaikeaa tehdä näitä ja täällä keskustelijoissa myös. No jos sitten tuntuu, että ei välttämättä ihan kuitenkaan budjetti ole rajaton ja olisi sitten kuitenkin jo käsi melkein tuolla etsimässä niitä geenitestejä internetistä, niin voiko netistä löytää sellaisen relevantin testin, kun aloitettiin siitä, että jos yhden geenin testaa ja sillä yrittää räätälöidä ruokavalioon, niin se ei kyllä ole fiksua, niin voiko niin kuin löytää rahalla sellaisen testin, mikä sitten oikeasti on relevanttia? No niin, mä nyt viittasin sillä pointilla 1 siihen, en tiedä tuliko koskaan pointtia 2, mutta mä viittasin siihen, että kyllä siellä se laatuongelma on, että toistaiseksi näistä niin kuin akateemisista hankkeista ja terveydenhuollosta me saadaan luotettavasti se geenitieto, mikä nyt sitten terveydenhuollossa lähinnä kullakin hetkellä on relevanttia. Että, siellä on, se markkina on vielä aika niin kuin kontrolloimaton, mikä tuolla internetin syövereissä on. Mm-hmm. Mitä te sanotte, voiko ikään kuin kuluttaja, kansalainen omilla avuillaan löytää sellaisen testin, mikä olisi tarpeeksi luotettava? Jos mä lääkehoidon osalta sanon, niin varmaan voi löytää, mutta ei siinä ole mitään järkeä, sanotaan niin, että nykypäivänä me tehdään näitä testejä terveydenhuollossa silloin, kun se on tarpeen lääkehoitoihin liittyen. Omasta mielenkiinnosta voi toki hakeutua testiin. Näitä löytyy, luotettavia testejä on terveydenhuollon toimijoilla saatavilla ja yksityispuolelta pystyy joltakin kai ilman lääkärin lähetettäkin menemään tämmöiseen farmakogeneettiseen testiin, jos haluaa. Et sinänsä se testi on ihan luotettava, mutta että sen vielä siihen haluaisin sanoa, että nämä geenien vaikutukset lääkkeisiin, ne liittyy lähinnä tai oikeastaan käytännössä vaan reseptilääkkeisiin. Ja jos nyt tekisi niin, että teettäisi itse tämmöisen testin, niin niitä voi toki vähän lueskella, että mitä se tarkoittaa, mutta että itse ei tule sitten tehdä mitään muutoksia lääkehoitoihin, että se täytyy aina tehdä lääkärin kanssa yhdessä. Että siinä se tulkinta on meille lääkäreillekin joskus vähän vaikeaa, niin sen takia se on hyvä tehdä tosiaan aina sitten lääkärin kanssa, että muutoksia ei pidä itse, vaikka teettäisikin testin, niin lääkehoitoihin tehdä sen perusteella. Onko siinä vielä jotain viimeisiä sanoja tämmöisille myös minun kaltaisille ihmisille, jotka kuitenkin vähän miettii, että mistä sitä tietoa voisi saada, ehkä jonkun analyysin siihen kylkeen ja kokea itsensä terveemmillä vesillä olevaksi henkilöksi sen jälkeen? Valitettavasti pettymyksen siltä osin, että kansansairauksien osalta ollaan hyvin samassa tilanteessa kuin ravitsemuspuolen osalta, eli kuluttajille suoraan markkinoidut testit on pääosin hyvin, hyvin haastavia monelta kantilta. No niin, uskotaan. Minä pidättäydyn nettiostoksissa. Paljon kiitoksia akatemiatutkija ja tutkimusryhmänjohtaja Niina Maars, farmakogenetiikan professori ylilääkäri Mikko Niemi ja yliopiston lehtori ravitsemusgenetiikan dosentti Tiina Jääskeläinen.